Tervetuloa takaisin Turkuun, Esa Tikkanen. Okei, nyt sain selville, että se on Turku eikä Turkki. Kyllä, okei. Turussa ollaan tänään, vaikka ehkä mieli halajaisi tuolla Turkin lämpöön. Mennään suoraan kuuntelemaan tästä. Meillä on tuolla alhaalla erittäin mielenkiintoinen haasteltava, joka on luvannut sanoa kovia sanoja tämän hetken TPS-tilanteesta. Jani Stone Kiviharju. Niin, jatketaan täältä alakerrasta hetki juttua Stonein kanssa. Itse asiassa paikalla myös Stonein jälkikasvoja ja naapurin poikaa, mutta otetaan tällä kertaa Stone vähän tarkempaa syyniä. Ensinnäkin, mitä miehelle kuuluu nykyaikana? Makko Mäkinen osasi studiosta kertoa, että kovemmassa tikissä olet kuin peliaikana, eli ilmeisesti treenaat aika paljon. No joo, pakko treenata, et ei tiedä tuleeko kutsu johonkin joukkueeseen. Et ilmeisesti Paimio Haka virittelee ainakin pelimahdollisuutta. Et ei mitään, treenataan ja tehdään töitä varmaan palveluksessa. Niin siinä se menee ja perheen kanssa aikaa vietelle ja pojan harrastus. Eli jääkiekon parissakin jonkin verran vielä aikaa menee. Joo, ilman muuta. Et kyllähän jääkiekon parissa aina tullaan varmaan loppuelämää olemaan. Et mukava olla pienten poikien kanssa siinä ja kehittää niitä sitten eteenpäin. Stone, sinut tästä kaukalosta ja TPS-joukkueesta muistetaan. Olet myös työskennellyt viime vuosina TPS-valmennusjohdossa. Minkälainen mielipide sinulle on tässä kauden mittaan muodostunut, kun TPS:n ympärillä on kaikenlaista juttua pyörinyt? No joo, kyllähän se on niinku sydäntä raastavaa katsoa Tepsin miehenä, katsoo noita viiriä, mitä ollut itsekin tänne tuomassa. Ja tänä päivänä, mitä se toiminta tuolla yläkerrassa on, niin se on oikeastaan vähän niinku kamalaa. Et mä en usko, että siellä kellään, ketä isoja suuria päätöksiä tekee, on mitään käryä siitä, mitä on TPS-kulttuuri. Mitä se tarkoittaa tuolla kopissa, mitä se tarkoittaa juniorityössä. Et ei kellään ole mitään käsitystä. Jos me mentäisiin kysymään jolta, että ketä esimerkkinä nyt nämä pienet herrat tässä, että seuraa jotain Tepsin omaa pelaajaa, niin ei varmaan ketään pystyisi sanomaan, että ketä pitäisi seurata. Et se on vaikeaa se asia. Et en mä usko, että mulle tuotaisi tuohon Finnairin kone, että mä saisin sitä taivaalle, niin mä en usko, että se toimisi niin. Mitä siinä TPS-johtamisessa pitäisi sinun mielestä nyt heti ensimmäisenä muuttua? No joo, kyllähän se pitäisi tuolta ylhäältähän se lähtee. Turhaan meidän ruveta valmennus tässä katsomaan. Ne tekee päivittäisduunia tuossa noin ja joku niille työkalut antaa ja tekee päätökset ylhäällä. Et mun mielestä oikeita ihmisiä johtamaan tätä seuraa. Sellaisia, jotka tietää mitä TPS-meininki on ollut. Aikaan Hannu Ansas, Vladimir Jusnov, Jukka Koivu, Hannu Jortikka. Tätä mä kaipaan tänne takaisin. Stone, sinä olet täällä TPS-valmennusjohdossa jo kerran ollut, valmennat nyt junioreita. Nähdäänkö sinut vielä joskus liigajoukkueessa valmennushommissa? Niin, se on tietysti hyvä kysymys. Kyllähän valmentaminen kiinnostaa, mutta toisaalta erittäin hyvä olla bisnesmaailmassakin. Myyntihommat on erittäin mukavia ja hyvässä yhtiössä, missä tehdään oikeita päätöksiä eikä puuhastelijat tee niitä päätöksiä, niin se on oikein mukava olla semmoisessakin firmassa töissä. Kiitos Toni. Tällaisia ajatuksia bisnesmieheltä täältä alakerrasta nyt takaisin sinne yläkerran studioon. Minä olen ainakin aplodit. Vihdoinkin joku TPS-läinen puhuu asioista niiden oikeilla nimillä. Siinä Jani Stone Kiviharju sanoi suoraan, että jos hänelle tuotaisiin Finnairin pulkka, niin hän ei saisi sitä ilmaa, joka viittaa suoraan TPS-hallituksen puheenjohtajaan. Stonein mielestä ihan väärällä tontilla kaveri. Stone sanoi, että tykkää olla tällä hetkellä duunissa firmassa, siis liike-elämässä, jossa puuhastelijat eivät johda sitä. Ja yhden asian mun on pakko kyllä sanoa tuosta, sano sinä Marko, mitä olet mieltä, kun Stone sanoi, että kiva olla liike-elämässä, että niin kyllähän se on pommivarma asia, jos kutsu kävisi, niin Stone tulisi tuohon aitioon välittömästi. Joo, kyllä mä uskon, että Stone menisi, mutta mä uskon, että Stonella voisi olla jotain annettavaakin sinne ehkä tonne koppiin, että se on juonikas pikkumies. Niin, kun tässähän näkee, Stone sanoi erittäin hyvin siinä, että sydäntä raastavaa katsoa vierestä, kun seuraa johdetaan päin persettä. Tämähän oli se sanoma, minkä Stone tuossa sanoi aika moneenkin tapaan. Niin millä tavoin tällaisia jätkiä saataisiin mukaan tähän remmiin, koska on hirveä palo TPS:n ulkopuolelle tulla tähän touhuun mukaan, Tiki. Olisiko sulla jotain lääkettä tähän? Mitä näitä kun ei saada? Tämä kaupunkihan on täynnä lätkäjätkiä. No kyllä.